puuttuu. Sä tartut aina pikkuleipää, se ei johda mihinkään. Ove sut muuttaa kuitenkin. Ei mut joku kusee. Itse leikkis lopettaimiin. Voitetaanko se taas eilen Ousvalta takaisin? No, varmasti jo. Mikä vitsi sen kuselu? Ei tullu yhtään tietoa. Nukutteko te tuolla, missä taas lakuhuoneessa edelleen? Teidän omassa huoneessa vai? Onko se ehkä vapaa tuolla sitten Moonia? Poika etelillä simpukan kuoreen, sitä mukamana kuuntelee. Voi mennä, vetää arkeen takaisin. Heitä myötä, mihin viime yönä oikein katosin. Ja minä vastaan, vaikka tiedän, joutumaan nyt pyörän myrskykeskukseen. Sillä tiedän tasan tarkkaan, mitkä sanat Eili valitsee. Se sanoo ei, Vilta ei, sun täytyy muuttua. Sun elämältä suunta puuttuu, sä tarvitaitut pikku leipää. Ei johda mihinkään, sä et oo